Eliminate targets to bring them back faster. All right, soldier. Mark a drop point for your squad. Vittu mä luulin! Ei, ei, kun tälmä! Miten kaveri on tuossa alapuolella? Rolling shotstick! Tää sai vittu kai kari. Hemmettä. Friendly mortar strike on the way. Need me to help! Kapa nyt he. Get big medical! Se toinen on tässä ihan jossain. Hostile UAV overhead. Enemy dropping into the AO. Enemy. Oh, tulee ylös siihen. Se toinen on downissa, ylhäällä mä menin downissa. UAV on station. Tästä ylös avasti pois. Misä? Toinen kaveri on tuo. Ei näy. Missä? Joo. Snapshot grenade here. Vittu ammui ohi. Merkkasin. Selfaan. Leijaili. Tuli tähän mun taloon. Requesting recon in my location. Yes. Copy that. UAV is on station. Moving here. Häkki. Stani. Täys stani. Jauni sun selän takaisin, buksin takaa. UAV is being a fuel. En lähtevä. RTB at this time. Toinen ei ole. Katon, katon. Toinen on tässä. Joo, toinen on tässä. Mä pistän pressin. Nyt ei tarvi enää. Jossain talon sisään. Ai jossain, pupieres. Alhaalla, siinä pienessä kopissa. Tai huoneessa. Sä voit ostaa mut takaisin, jos haluat. Se on kaasu, sen mä voin. No. Se oli siinä huoneessa ainakin. Siellä meni. Me vaan suoraan ylärinteeseen. Siellä. Se pystyy olemaan siellä. Rupeeks tämän kaasun jälkeen pienenee? Okei. Okay. Suojaan. Siin hajien, että siin on hyvä. Hyvä. Nade. Siin, oikealla alhaalla, siin. Niitten takana, vasemmalla, siin. Hyvä. Nopee self-house. Sieltä. Ammut sen sinne. Leitti. Snapit, leitit. Oh no! Vitsi sinne! Mulla on sykkeet ylhäällä. Ihan uskomaton loppupaitti. Toi oli oikeesti varmaan niin vaativin loppupaitti.
Niin onks tänään siis Suomen lätkämatsi? Oh. Ketä vastaan? Saksa.